93. Vasemmalta 10-3 eräpallo. Oikealta 60 eräpallo. Erä Rautiainen 11.6, 90 sekuntia. Sekuntia. Aika. Pelataan toinen erä. Rautiainen syöttää 0-0.
vasemmalta 4-1. Oikealta 5-1. Vasemmalta 6-1. Vaihto 2-6. Piste vasemmalta 3-6. Vaihto 7-3. Oikealta 9-3. Väärin. Vaihto 4-9. Väärin. 10-4. Toista sekuntia. Aika. Pelataan ottelu 3. Rautiainen johtaa eri 2-0 ja syöttää. Thank you.
vasemmalta 3-0. Vaihto 1-3. Vaihto 4-1. Vaihto 2-4. Vaihto 5-2. Vasemmalta 6-2. Oikealta 7-2. Thank you.
kello 30.